No Jara on toki tietysti iso työllistäjä, työantaja ainakin täällä Siilinjärvellä. Tuosta kun ohi ajaa, niin ei varmaan ihmiset edes voi tiedostaa sitä, että mitä kaikkea täällä tapahtuu ja minkälaista työtä täällä on ja työn kuvaa täällä on. Tulin silloin koneasentajaksi 1995. Tällä hetkellä teen luotettavuusasiantuntijan tehtävä. Hyvin paljon työn suunnittelua ja siihen liittyvää työtä. Puhutaan tämmöistä prosessilaitehuoltotiimistä, joka huoltaa tällä korjaamolla, keskuskorjaamolla laitteita. Myöskin tekee huoltoja ja asennuksia tuolla tehtaalla. Kunnossapidon puolella niitä toimitaan joko ennakkoon suunnitellusti tai sitten äkillisiä laitevaurioita sun muita korjaamaan. Jaralle tulin töihin 2016 joulukuussa. Huomasin työpaikkahakemuksen tuolle ja laittoin hakemuksen sisälle ja tulin valituksi. Toimin tässä Jaraa Siilinjärven kaivoskorjaamalla mekaanisen kunnossapidon asiantuntijana ja toimin täällä asentajien esimiehenä ja työjohtajana. Työkaverithan Jarallani hyviä remseitä. Tullaan juttuun, jutellaan asioista, jutellaan myös työn ulkopuolisistakin asioista, käydään läpi ja heitetään vitsiä. Kyllähän se tämä ei ole semmoista yksin työskentelyä milloinkaan, vaan että se on porukassa tekemistä, tiimissä tekemistä, monien eri sidosryhmien kanssa tekemistä. Että samaten koko meidän tehtaan sisällä on, että ikähaarukka on suuri, mutta silti kaikki ollaan samalla viivalla. Työterveyshuolto, se on loistava. Työturvallisuuteen panostetaan paljon. Työnantajan puolesta on järjestetty harrastustoimintana, että on jääkiekkoa, on kaukalopalloa, lentopalloa, kaikkia tämmöisiä. On tämä osittain tosiaan ylittänytkin ne odotukset, että vähän alkuun pelkäsin, että miten porukka ottaa niin kuin tämmöisen ulkopuolelta tulevan ihmisen, varsinkin kun esimieheksi tulee. Todella hyvin täällä on pärjännyt ja siinä mielessä kyllä niin tosiaan olen ollut tyytyväinen. Tekemistä riittää päivästä toiseen ja yksikään päivä ei ole samanlainen. Täällä pääsee jo hyvin pitkälle, kun vaan on motivaatio tehdä tätä työtä ja kehittyä tässä työssä. Että jos vaan on niin kuin mielenkiinto tätä työtä kohtaan ja halu kehittyä, niin sillä pääsee pitkälle.